Tuntuuko joskus, että päivät vilisee ohi kiireen keskellä eikä suurempaa suuntaa ehdi ajatella? Tämä minuuttivideo kertoo ajatuskorkeudesta. Miksi on tärkeää välillä haastaa ajattelua ja tarkastella yrityksen suuntaa? Helposti juutumme väärään konkretiaan, jolloin jatkon menestys on vaakalaudalla. Tekoäly on tosi pätevä apuväline suunnan katselmoinnissa. Ympäristö- ja kilpailutilanne muuttuu jatkuvasti. Mikä on todennäköisin tulevaisuuden skenaario? Ajatuskorkeudesta saatava oivallus on avain parempiin tavoitteisiin. Kutsu ihmiset mukaan helikopterimatkalle ja käyttäkää tekoälyä. Päivittäkää yrityksen suunta kimpassa ja kiteyttäkää se Strategy One-pageriin. Näin strategia on kaikkien oma ja erillistä jalkautuksen myyntiä ei enää tarvita.